voi kuule tulla ja kumpi nappaa 7 pistettä. Ai. Nyt nimittäin Jarkko Maansiirto eli Noormarkun joukkue saa 7. Nyt siellä yritetään tulla molemmin puolin ohi ja siellä tulee vähän tämmöistä kylkeä vasten ajelua. Ota tosta nyt selvä. 7 pistettä laitetaan SMA Steel Vaasalle, 5 pistettä Metsäpellon Maantikoille, 4 pistettä Team Kotikummulle, 3 pistettä Leppäälälle, 2 pistettä Kylmäläis Steel Vaasa-tiimille. Ja ai siellä toi Suonenjoen joukkue pyörättää, niin saa pidettyä 3. paikka 5 pistettä. Eli koeajo putoaa tuossa kohtaa 6. paikalle. Otetaan marssijärjestys kiinni kärjessä 9 Team 602. Lähtee kyllä kuljettamaan nyt pahan näköisesti ja matkustaa kuljettaa ja matkusti pyörähti sinne ensimmäiseen mutkaan, mutta Katsavintolan tiim vaan ei ole enää ja sinne kaataa Sautekki. Olipas siinä dramatiikka. Kärjessä Best Class Team vetomaa Nivalan UA 2. paikalla on Ivomit Painel. Numero 20. Aha, täällä ruvettiin ajamaan offroadia. Se on 24 sekatiim näyttää. Tullut se 2 pistettä tuloillaan, mutta 7 pistettä Tiimi Rajala Jarkko Maansiirto. 4 Härmä 3. Ja tässä ottaa 7 pistettä. Ja Metsäpellon Maantikoille 5 pistettä. aina se ilma olisi ihan kiva, kun sitä olisi ylhäällä ja alhaalla. Ilmaa ylhäällä, ilmaa alhaalla. Niin jos on alhaalla ja kaatuu lattialla eikä ole ilmaa, niin kuolee. Ja 5 ja sitten lähdettiin. Kun menee 3 lippunatka ja yksi siellä sitten loppujen kun menee ihan nurin. Siellä on Leppäälä ja... Miten se tuli pisteessä noin kreisit siellä sitten oli 4. paikalla, että... Aika pahassa paikassa saattaa olla sama. Kakkosen välistä eroa, kun Kirvelä Racing Rauman joukkue on siinä kakkospaikalla, mutta Koperatti ei aina mitään anteeksi tuli siinä. Tämä on niin hyvä näin. Mä itse kyllä huomasin tuossa tunti sitten, että kun se helpottaa. Nyt. Ja katoppa, kuka haastaa kärkeä sieltä, hei. Poperakki meinaa tehdä ihmeitä ja tekee sen ihmeellistä. Tässä vaiheessa Poperakki se 7, niin se tulee ihmeellistä. Se onko puoli, 50% voi mennä maaliin. Ei 100% mitenkään. Tai voi sekin. Meneehän se silloin, jos ei osu. Aina on Mingille 4 pistettä best class. Ettei mene rattaisiin, kuka se sanoi kerran. Tää on hyvin sanottu. Mä en tiedä, mutta kyllä sille oli. Ei mennyt pahasti ja toinen veti sinne. 4 numerolla. Sekar. Ja mihin toi
tässä välissä. Eli ostotarjouspisteet aukeavat lähdön 100 jälkeen. Ja nyt mennään lähtöä 84. Siis ostotarjouspisteet aukeavat lähdön 100 jälkeen. Noin, kiitos. Maanrakennus Kujalain Tautiotiimasta on 7 pistettä, 5 4 pistettä, Rajala RX, 3 lähti 5. Ei ole enää, Kiviranta tulee siinä ryhmä 724 ja kaataa siitä. Ja nyt kaataakin koeajotiimi ensimmäiseen putkaan. Mielenkiintoista taistelua Poperaki ja Kirvelä. Ja kaataako Kirvelä? Eikö osunut räystä? Otetaan nyt 80% sieltä kaikkea varikkoja. Tiimi Leistilä Tires on tossa, no ei oo, nyt Leistilä on kakkospaikalla ja kuka siellä mitä hän tekee? 34 Ritari Racing tiimi kaataa, ei tarvitse kysyä Reekana, mutta kukalle teki menee? Racingille 7 pistettä, 5 pistettä Custom Parksille, väittäisin, että no niin. Älä kaada, hyvä ihminen siellä. MPL-autopalvelutiimillä on kyllä tilannetta nyt. Nyt joutuu keskeyttämään. Eikä... Ja kyllä, no niin, älä nyt kaada. Se on se kati, ei riitä tossa kohtaa. Mitäs nyt? Riittää. Ai. Se oli siinä. Molemmat penkalle. Ja näin. Lähtee Kintfaasta ja kaataa. Se on... Ei, rämpit on maassa. Ei nyt ole otettu räystä. Niin koeajo. Lähtee haastamaan. Ei pyörättää ja nyt... Ai, kun ne mennään kaikkia siihen kaataa. Ei hyvää päivää. Tiimi Saute kakkoseksi. Ei, sieltähän huimistellaan punttivolvolla suoraan kakkoseksi Esa Mylläri. Ainakin hetken aikaa piti tuota kakkospaikkaa, mutta siellä Säkylän Black Horses haastaa. Kyllä sieltä tulee vielä Myllärin Esa kakkospaikalla. 3. on Black Horses, 4. on Team Sautek ja 5. paikalla Saattori jollaista kävi tää nyt on vähän tämmöstä muodollista palsamia haavoille tonne Lapuan-porukalle. Mitä? Ihan täydellisesti. Mahtavaa. Minä kelaan ajatuksen rullalle. Täällä nimittäin Antti-Pekka rupesi tekemään semmosia kuvioita, että en oo hetkeä nähnyt. 7 pistettä kirjataan raskolastiimille. 5 pistettä. Tiimi 4. Se on hyvä päätös. Teemme niin. Ja näin meillä on radan avausauto siellä Hiluksi. Tuo sinivalkoinen lähetyksen lippu. Nimestä Esa Ketomäki. Ai, kotikumpu pyörähtää tohon ykkös-kakkospisteen päällä. Jarkan maansiirto. Liimatainen ottaa sieltä ykköspaikan. Kakkoseksi tällä hetkellä tässä maettiin vaan. Kokeillaan uudelleen näin.
yritetään tulla maanrakennus Kujalain autiotiimistä ohi, mutta ei pääse. Ja nyt osuu siellä yhteen hituisen Best Class-tiime vetomaan. On kolmantena nelospaikalla maanrakennus Kujalain autiotiimi. Viidentenä Metallijärvelä tiimi ja kutospaikalla. Kun katsotaan, että neljäntenä oleva Vohek Team 600 on 9 pisteen perässä ja tästä on tulossa, siellä tuli ohitus. Kolmospaikalla on nyt tiime Rajala RX Jarkan maansiirto ja vähän näyttää niin kuin hyytyys tuo fiilis. Liekö siellä Kirsilä Esalla jonkinlaista probleemia laitteen kanssa? Metsäpellon mansikoille 7 pistettä. 5 pistettä Ässämaan Vaasalle, 4 pistettä Kunnon Parkkille, 3 pistettä Popero. Tällä hetkellä tässä kokonaistilanteessa. Metsäpellon mansikoilla ei nyt näytä hymyilevän tämä sunnuntai-päivä. Siellä on jotain probleemia selvästi vauhti liikuneena. Metsäpellon mansikoilta T-tunnuksella Tommi Tenhunen puikoissa. Ja päätellen paikallinen hyttys karkotin Timley katselemaan lähtön menee kakkoseksi ja mihin menee Best-Classin vetomaan penkalle. Nyt on jonkinlaista maanrakennus Kujala-autiotiime. Pyörähtää siinä aivan. Pääsi väittämään. Paikalla Kovitsen on kolmantena. Metallijärvellä oli neljäntenä, mutta nyt sieltä lähdetään ja ei se. Ja kaataa. Oliko toi Paavo nyt se räystäs maassa? Se on tosi tasainen toi sijoitukset 3–6. Janne Viitikon aikaa tuo Team Custom Parts, mutta siellä on jonkinlaista häviekeissä siinä kakkospaikalla. Kolmantena tulee Team Custom Parts, nelospaikalla Metsäpellon mansikat, viidentenä on Poperak ja kuudentena Team Kotikumpu. Ja nyt näyttää Kotikummun kannalta kyllä aika Kotikumpu ei pääse tuosta kyllä hätyyttelemään enää ilman toisen teknistä vikaa tai hartialukua. SMA Steel Vaasa Team on tulossa ensimmäisenä ruutulipulle ja nappaa 7 pistettä. Rajala Jarkka Maasilta 5 pistettä. Maanrakennus Kujalain autiotiime tulee ensimmäisenä ja on saavuttamassa ruutulipun ensimmäisenä ollut Metallijärvelä tiimillä. Kenen aseita ei yritystä ollenkaan, mutta sai otettua 2 pistettä ja Vohek Team pyörättää heille tätä maalin suuntaessa heille. Ja nyt pyörähtää kärjestä. Ai, maanrakennus Kujalain autiotiimi ja siihen nyt on SMA
Steel Vaasalla probleemia on pudonnut 6. tässä kohtaa. Metsäpellon mansikat lähtee haastamaan, mutta tuosta ei hyvää seuraa. Poperak Racing Team. Hengittelemässä Team Kotikumpu. No ei ole enää, nyt pääsee siinä Custom Parts karkaamaan. Tuleeko muutoksia marssijärjestykseen vikassa mutkassa? 7 pistettä siinä rajalla RX ja Maansilta 5 pistettä S-mainittiin Vaasa 4. Markus Kaihio. Leistilä tai Järjestely konepääti tolleen puolet. Siellä on kuuluisa sokka irti tapahtuma. Kierrosta vaille valmis on tämä lähtö 35. Ivomitti meni pois ja myöskin Härnänmaan rakennuskujalla autiotiimi lähti radalta pois. Sitten tulee Leistilälle jotain probleemia. Pohektiin 600 nousseena kärkeen. Ja 600 sille 7 pistettä. Leistilälle 5, Metallijärvelälle 4. Ja Vaasalla. Se oli toi räystäs maassa. Vain lähtökierrokset, mutta siellä menee rintarinnan nyt Custom Parts ja Metsäpellon mansikat. Metsäpellon mansikat nappaa ykköspaikan perässään Team Custom Parts. 3. paikalla on Kotikumpu, 4. on SMA Steel Vaasa ja 5. paikalla on Poperak. Ja kierrosaikaa ratkoa tämän lähdön paremmuuksia. Nyt ajautuu hieman menee. Team Kotikumpu 3. SMA Steel Vaasa tyytyy ajelemaan tuossa 4. ja 5. on Poperak. Sieltä tosiaan Team Rajala RX Jarkan maansiirron kuljettaja tuli jo pois radalta heti tuon lähtösuoran jälkeen. Pisteiden jakoa tarjolla seuraavanlaisesti. 7 pistettä ja tulee vielä tuossa tommonen poikki naisille. Kotikumpu pyörättää tekee Metsäpellon mansikat, lähteekö haastamaan siitä. Nyt ois paikka, nyt ois siinä paikka, mutta ei ihan kärkiä. Yhteistä nahinaa keskeyttävätkö ne molemmat siihen ykkös-kakkospisteen väliin. Siellä oli tämmönen kylki kylkeä vasten yhteisajelu ja muusta Maansiirto ottaa ykköspaikan, SMA Steel Vaasa nappaa kakkospaikan, 3. menee. Hakemaan ohitusta ja nousee tonne 4. paikkaan hakemaan vähän ulkolinjaa, kuittaako siitä sisälle? Ei riittänyt tohon kohtaan. Siellä on Aatu Matikainen puikoissa Rajalan tiimissä, mutta ruutulippu päättää kilpana, jos täältä enää 7 pistettä Ujala autiota ja nyt siellä jonkunlaista osumaa. Ihan varmaksi en uskalla mennä sanomaan, kun tuossa oli muutama
muutama ihminenkin välissä. Mörkkelikatsessa ennen vielä oli. Huomemmin näkyy. Nyt. Lähtösuoralla pyörähtää paikalla. 5. Custom Parts ja 6. Best Class Team vetomaa. Kyllä on ihanan kutsuttavaa tää. Ja tosi kiva myöskin tekee kiinnostavaksi seurata, kun ei ole vain yksi toinen. Paineautotiimillä on siellä tilannetta yllin ja siellä tulee hitusen osumaa. Ivovitsi jää nyt 5. ja Hankaiseen kärkipaikalle. 2. oli menossa Kujala Autio, sitten sinne oli menossa Ivovit Autiotiim ja sielläkin T-tunnus ja Roope Rinta. Vaan nyt Rinta on ohittaa, eli Kujala Autiotiimi menee kärkeen. Rajala RX Jarkan maansiirto 2. Ivovit Paineautotiimi on 3. paikalla. Ja lähteekö Rinnalta? Siellä Ivovitilla ja pyörähtää tuonne ai. Siellä Best Class Team vetomaa ja Team Custom Parts ja katsotaan vielä heidän järjestys. Nyt ei nimittäin meinaa tuosta sinisestä väristäkään näkyä yhtään mitään vetomaan kohdalla, niin ai ja mitä ihmettä siellä tapahtuu? Nyt nimittäin Kujala Autiotiimillä lähti. Ja Ivovitillakin oli. Vielä Ivovitista ohi, mutta saa niitä kaikenlaisia toiveita esittää, vaikka puhelinlangat laulaa ohjelmaa, jos siltä tuntuu. Niin, toivekonsertti. 7 pistettä laitetaan maarakennus Kujalan pistettä Rajala RX 3 pisteellä eroa maarakennus Kujalan autiotiimiin ja tämän jälkeen meillä on 2 lähtöä jäljellä, eli varmasti tullaan näkemään vielä loppuun asti taisto tuosta hopea mitalista. 7 pistettä laitetaan Ivovitille, 5 pistettä Rajala. Eli se on sitten tasapisteet ja tarkoittaa sitä, että Ivovit nousee hopealle maarakennus Kujala
takarengas aika lailla tyhjänlainen. 7 pistettä Kujala Autiotiimille, 5 pistettä Tempulassille, 4 pistettä S-maalle, 3 pistettä Rajala RX:lle. Käydään kerran vielä läpi. 36 lähtöä ajettu. 2 päivää on taisteltu. Mitalistit ovat selvillä. Kunniamainen jää tänne kotikentälle, kotijoukkueelle, järjestävän seuraporukalle. Huikean ajoperun jälkeen Noormarkku Nuva moottorikerho Team Rajala RX Jarkan maasiirto on kuningas. Siinä vaiheessa lopullisesti, kun tuomaristo on vahvistanut tulokset pisteen 180. Hopeamitali Nokia Nuva Ivomit Paineautotiimi 158 ja nimenomaan lähtövoittojen turvin 3. tilalla samoissa pisteissä. Maarakennus Kujala Autiotiimi Autoliitto Härmä 158 pistettä. 4. Koskenkorvan seudun Nuva SMA Steel Vaasa tiimi 123, 5. Nivala Pestlas Team Vetomaa 89 ja 6. Autoliitto Härmän Team Custom Parts 78 pistettä. Että se oli sitten meidän kohdalta siinä huikea taistelu.